Heippa pitkästä aikaa. Ihanaa, että täällä on muutama kysellyt tämän kanavan jatkumisen perään. Ja täytyy sanoa, että en koskaan missään vaiheessa tehnyt sellaista tietoista päätöstä, että nyt tämä kanava loppuu tai viestien ja videoiden tekeminen loppuu. Mutta jotenkin ei vaan elämässä tuntunut, että olisi sellaista hetkeä, mitä haluaisi niin kuin jakaa ja purkaa niin kuin isommalle yleisölle. Mutta mä toivon, että siihen tulee muutos. Tässä videossa haluan lyhyesti puhua siitä, että on vihdosta viimein niin kun tullut siihen pisteeseen elämässä, että haluan hakea täysillä apua minun ADHD-haasteissa ja ongelmissa. Mä oon ihmisenä semmoinen, joka menee niin kuin vaan hirveän semmoinen itsenäinen ja yksinäinen suorittaja, ja mä oon aina ajatellut näissä mun ADHD-haasteissa, että kerta ne on niin kuin ollut mulla jo vuosikausia, niin vähän niin kuin, että no ne menee aina siinä sivussa, ja niille on tavallaan että se on niin kuin tottunut siihen, että elämä on semmoista kamppailua ja taistelua ja haasteita, ja että niistä vaan pitää itse yksinäisesti niin kuin pystyä selviämään, ja olen kokenut, että tällainen yksin pärjäävä asenne on myös hyvin uuvuttavaa ja semmoista, että en mä halua olla vaan silleen, että mä just pärjään tässä elämässä ja just selviän niin kuin arjesta, vaan mä haluan, että mun elämä olisi niin kuin positiivisempaa ja tasapainoisempaa ja innostavampaa kaikilla tasoilla, että mä oikeasti kokisin, että mun elämällä on merkitys ja mä voin elää ja olla ja hengittää ja haasteista huolimatta niin täyspainoista elämää kuin vaan olla, niin kuin vaan pystyy, ja mä oon nyt hakeutunut uudestaan terveyskeskuksen kautta niin kuin avun piiriin, hoidon piiriin ja kertonut, että kaikista arjen hallintaan liittyvistä haasteista ja mitkä näkyy mulla ihan vapaa-ajalla ja näkyy osittain myös työelämässä. Ja varsinkin kotona ne haasteet näkyy siinä, että minä aloitan todella monia asioita päivän mittaan, mutta välttämättä mä en saa niitä loppuun asti tehtyä. Laitan pyykit pyörimään, mutta unohdan laittaa koneen päälle. Tai jos unohdan laittaa vaikka pyykit kuivumaan, huomaa vasta seuraavana päivänä, että ai niin, mulla jäi. Tai laitan ruokaa, enkä saa sitä tehtyä niin kuin loppuun saakka. Unohtelen jotain hellanlevyjä päälle ja ihan tällaista, että sitä niin monin eri tavoin huomaa sen semmoisen kaoottisuuden, mitä tämä ADHD tuo niin kuin päivän mittaan. Ja mä nyt toivon, että kaikkien uusien aputoimien myötä mä saisin sitten tähän elämään taas semmoista niin kuin rakennetta ja sisältöä. Että pystyisi niin kuin paremmin hallitsee koko tätä omaa elämäänsä. Ja mä huomaan myös itsessäni, mulla ei ole diagnoosia, mutta huomaan myös itsessäni semmoista myös niin kuin autismikirjon piirteitä, ja toivoisin niihinkin jotenkin, että paneuduttaisiin ja että saisin sen varmistuksen ja vahvistuksen, että löytyykö sieltä autismikirjolaisuudesta myös jotain semmoista, mikä niin kuin vaatisi huomiota. Koska koen itse, että mulla on esimerkiksi muutostilanteet on mulle todella vaikeita. Ja nyt mä oon jotenkin semmoisessa elämäntilanteessa, että mä saan vielä ilmentää itteeni oikein täysillä ja jotenkin olla täysillä se, mitä mä oon. Niin mä vielä korostuneemmin huomaan sen ahdistuksen ja vaikeuden muutostilanteiden edessä. Että mä jotenkin ihan kun taannun siinä hetkessä, kun joku semmoinen pienikin muutos, elämään mullistava muutos tulee, niin mä jotenkin siinä, niin kun, sitä on niin vaikea selittää, mikä tunnemaailma ja myrsky ja mylläkkä siellä niin kun aivoissa ja ajatuksissa alkaa niin kun käymään. Ja semmoinen, että sitä ei voi jotenkin sitä, tavallaan kun tunteet kuohahtaa, niin sä et voi sitä edes pysäyttää. Se on niin voimakas, se on niin aktivoiva jotenkin se, niin kun se tunnemaailma, mikä sieltä vaan ryöpsähtää niin kuin esiin. Ja isot muutokset on jotenkin siitäkin syystä todella pelottavia. Ja on niin kuin hirveän vaikea lähteä positiivisiakaan asioita kohden, kun kuitenkin siellä taustalla on aina semmoinen pelko, että mitäs jos tämä
asia nyt ei menekään hyvin tai ylipäätään vaan se, että koska se on niin uutta ja ihmeellistä, että ei voi niin kuin ennakoida, ei voi niin kuin arvata, miten tässä käy, niin se arvaamattomuus luo niitä pelkoja. Ja siksi koen, että mä jotenkin samaistun tämmöiseen tietynlaiseen autismikirjolaisuuteen, että koska on vaan jotenkin niin paljon semmoista oman tilan tarvetta, rutiinin tarvetta, semmoista ennakoimisen tarvetta, että tahtoisin päästä niin kuin jotenkin sillä, että pitäisi elämä olla hirveän tarkkaan mietitty ja rakennettu ja ennakoitu, että siitä pystyisi niin kuin nauttimaan täysillä. Ja luonnollisesti tämä asia on myös semmoinen, mikä uuvuttaa ja mikä luo semmoista niin kuin lisästressiä, koska ethän sinä niin kuin vapaa-ajalla etkä töissä tai harrastuksissa voi jatkuvasti kontrolloida sitä elämää ja sitä, ketä sä näet ja mitä ihmisiä sä näet tai minkälaisia niin kuin tilanteita sulla tulee niin kuin elämässä niin kuin vastaan. Että se on tavallaan mahdotonta löytää semmoista niin kuin täydellistä pysyvää tilaa, missä sä vaan mikään ei muutu ja kaikki pysyy vaan ennollaan ja kaikki tapahtuu kellon tarkasti minuutilleen tiettyihin aikoihin rutiininomaisesti, niin ei tämmöinen vaan niin kuin nykymaailmassa ja elämässä vaan semmoinen mahdoton asia ja yhtälö. Mutta joka tapauksessa niin mä koen, että tarviin apua tähän ADD-asioihin ja niiden tuomiin haasteisiin ja sitten tämmöiseen myös lisääntyvään autismikirjohaasteeseen, että oppisin elämään ja olemaan rennompi kaikilla tasoilla ja tavoilla, että ei tavallaan jokainen uusi asia elämässä ei niin kuin tuottaisi hirveätä ahdistusta ja ressiä ja päävaivaa ja semmoista alakuloisuutta ja masennusta, vaan että pystyisi niin kuin ajattelemaan, että muutoksista huolimatta elämä voi olla niin kuin tärkeää ja ihanaa ja semmoista mielekästä. Ja nimenomaan, että muutoksetkin voi olla oikeasti hyvä asia ja tuoda positiivisuutta arkeen ja elämään. Että se ei ole vaan, että muutos ei automaattisesti tarkoita sitä, että se on joku uuden katastrofin alku ja uuden niin kuin tämmöisen jonkun negatiivisen asian alku, vaan nimenomaan, että muutos on hyvä, positiivinen, ihana asia. Ja sitä mä haluan manifestoida tähän hetkeen ja tulevaisuuteen, että opin nauttimaan muutoksesta, innostumaan muutoksesta, olemaan osa muutosta ja kehittymään kaikilla elämän osa-alueilla ja tasoilla. Ihanaa, oli niin mielettömän hienoa, siistiä tehdä tämä video tähän hetkeen ja toivottavasti näitä videoita tulee jatkossa lisää. Hei hei!